tänne ei tule kutsumattomia vieraita. Mutta kun tämä on piha, kyllä tänne saa. Topias Mäkinen. Tämä on yksityisalue. Pitääkö se lupa, jos haluaa tulla pihalle leikkimään? Siellä asut ihan toisella puolella. Mutta kyllä minä kai saan tulla tänne. Et saa. Topias Mäkinen. Tämä on kielletty alue. No, miksen sais tulla? Etkö sinä voisi ymmärtää? Tämä on kielletty alue. No kun tämä oli niin kiva ja lapset vaan karkas. Sano niille vitsi lapsillesi, että ei tule tänne. No ne sanoi, että täällä on jotain kultaa. Älä usko tohon, kulta ei löydy mistään.